Moi moi! Tänään kuule sellaisella ajatuksella tässä ajelen, että oletko oikeasti vapaa? Mä oon pohtinut tuota vapauden ja onko vastakohta sitten orjuuden eroa. Ei ne välttämättä ole vastakohtia. Nimittäin tällainen ajatus, että orjuus on asema, vapaus on olotila. No, miksi mä tällaisia tässä ajellessani sitten mietin ja höpisen, niin kun nyt miettii tätä asiasta tommosesta vähän syvällisestä näkökulmasta, niin ihminen monesti sanoo, että jos tulee uskoon, niin sitten menettää vapauden. Minkä vapauden sitten ihminen menettää, kun hän tulee uskoon? Vapauden tehdä mitä haluaa. Niin, totta. Mitäs jos se onkin niin, että ihminen ennen uskoon tulemista, mietitään sitä uskoon tulemisen termiä myöhemmin, ihminen ennen uskoon tulemista on omien mielihalujensa orja. Saakko kiinni? Ihminen, joka tottelee ja seuraa juurikin niitä omia mielihaluja, niin hänen elämänsä saattaa silleen niin kuin ohjata se, että saa siihen elämään merkitystä, tarkoitusta ja täyttymystä. Mutta kun ihminen luovuttaa hallintavallan omasta elämästänsä Jumalalle, niin hän vapautuu omien mielihalujensa orjuudesta. Siksi ihminen, joka on Jumalan oma, on todella vapaa.